Esittelen teille tämän mun kärjän. Tsekatkaas tää! Mulla on täällä karvanopat. Ne johtuu siitä, että mä menen illalla treffeille. Aina pitää olla karvanopat, kun lähtee treffeille, mut muuten niitä ei kannata käyttää. Ne kannattaa ottaa täältä pois. Tiedättekö te miksi? Kato, amatöörit ei ehkä tajuu, mutta sä et näe tonne hyvin. Ja tärkeintä on, että sä näet tonne ja tonne, koska mä menen koko ajan sivuluisuus. Mä voisin vaikka maalata tän mustaks tähän ja se ei haittais mun ajamista yhtään millään tavalla. Mut jos mä en näe tonne, niin mitä hyötyä siitä? Nää on koko ajan tälleen näin tiellä. Popit pitää olla kunnossa. Mähän ne käyn läpi. Ekanakin ykkösjuttu on se, että sulla on pioneeri teessä. Aina pioneeri eteen. Sitten tänne näin. Sitten sulla on alppinet takana. Näistä tulee semmonen vähän pehmeempi ääni. Ja sit kun sä oot kuule päässyt treffeillä tänne takalossiin, että oot laittanut tosta noin kiinni ja toi voi olla auki, että mahtuu sit jalat tänne näin. No kyllä te tajuutte tää, ei mun tarvitse ruveta tässä nyt mitään liikaa esittele. Niin laita täältä kuule jytää. Ja nyt tästä aunuksessa on se hienointa. Katotaan. Tähän on vanha kuin mikä. Mut tiedättekö te mikä hienoin tämmöisessä on, että sit kun sulla on semmonen peruspemari 300, niin mitä nämä nuoremmat ammaripojat käyttää, niin ei ne kiinnosta mitään muuta kuin niitä lukiotyttöjä. Tällä kuule lähtee semmoista kermasta keski-ikäistä naista tänne näin. Ne kuule tulee muistelee, että millaista täällä takapenkillä oli silloin vitsi 90-luvulla, kun oltiin Taunuksen kyydissä ja mun isoisä veteli menee, niin se on kuule ihan eri rytmi. Frontside Robini lähtee soimaan, kun otetaan lukiotyttöjä tohon etupenkille ja sit kun päästään takapenkille kuule keski-ikäisten kanssa, niin mä laitan Bon Jovia. It's my life, it's now or never. Mun ykköshomma on se ralliratti. Mua niinku oikeesti ärsyttää tää Fordin homma, mutta kun se on piru kallista ostaa näitä tosi. Mä en tajuu mistä ne niinku hommaa niitä. Mut anyways, ralliratti ja sit mulla on jo urakkanuppi hommattu siihen. Kato ku, jos sä tässäkin niinku parkkiksella pyörität tälleen näin niinku perusrintsaa, niin no aina mä näytän, tässä on vähän tilaa, niin mä pyöräytän tosta sulle niinku nopeesti. Näin, kato miten mun käsi menee. Kato miten menee käsi. Käsi menee näin, koko ajan käsi tekee töitä tälleen näin. Ralliratti ja urakkanuppi. Tiiäks, sellainen me tarvitaan. Noin, koko ajan, missä menee käsi? Käsi pyörii, kyllä. Me tarvitaan semmonen. Näin, pistetään okay. Tuolta noin ja... Mitä? Ei mitään hätää, ei puhu. Otetaan karvanopat pois. Näistä ne sanoo. Näin nyt irti, noni. Järve! Sitä ajeltiin sladissa. Hei, joo, ajettu sladissa. Nyt oot kuule ihan erehtynyt kaverista. Katsottiin monta minuuttia tuolla kahviossa, niin sä olet sladissa täällä pitkät pätkät. Hei, sä voisit syyttää, että mulla ei ole turvavyötä päällä, mutta mulla oli turvavyö. Te näitte, että mulla oli turvavyö. Mulla ei ole mitään laitonta. Te ette voi todistaa, että mä oon ajanut sladissa. Se on ihan fakta. Me kuule tuosta, sulata tuosta kuule toi lumi pois ja näytä mulle, missä siellä on mustaa latua. Ei löydy. Niin. Turha ruveta polkeen mun oikeuksia. Mä tiedän, miten nämä hommat menee. Jakari kuvaas kännykällä. Mitä? No ei täältä nyt silleen voi tehdä! No niin, tule pihalle, lähde käymään. No me mennään hanneen! Ota se muistikortti tänne. Hei, anna tänne se muistikortti!